Miksi suremaan? Jo kauan sitten lääkke löysin siihen puremaan. Haluakon ja miinipullo, onnellisten lähtien on hyvä olo ollut mulla. Siitä lähtien. Tosi kauniisti laulettu. Ciao. Nyt mä hämään täältä paina playtä. Haluaisit sä sit elää ikuisesti? En haluis. Oot sä miettinyt mitä se tekee jos? En mä oikeesti halua elää ikuisesti. Hei, te ootte suomalaisia. Yeah, those guys, but I'm actually. We are from Japan. Yeah, we are German. Ootteks niinku valvomassa näitä? Ei me olla mitään valvomassa. I don't fucking know. Mitä? Kaljaa! I want to smoke cigarette and I will. Is there like a lighter? This woman you had there, she was like really snubbed. What the fuck? Well, actually, you're right. The other girl was just there. Ei kuvia.